Ja suuret kiitos kaikille kansallismielisille, jotka olette saapuneet paikalle meidän poliittisen poliisin ja rikollisten vallanpitäjien valtavasta painostuksesta huolimatta. EU-talutushihnassa kulkevat poliitikot ovat viimeisen 2 vuoden aikana vieneet Suomen tuhoamisohjelmaa siirtolaistulvinen ja ajatusrikoslakeinen tehokkaasti eteenpäin. Onkin siis inspiroivaa kuitenkin huomata, että useampi suomalainen uskaltaa nyt ilmaista tyytymättömyytensä ja nousta vastarimpaan. Minä marssin tänään paitsi sananvapauden, myös kansamme vapauden puolesta. Marssin sellaisen Suomen puolesta, jossa syntyperäiset valkoiset suomalaiset eivät joudu pelkäämään, että jollain päivänä he saattaisivat olla päämiehistö omassa maassaan. Vastustamme kaikin keinoin kehitystä, jossa suomalaisista kaupungeista tulisi Lontoon kaltaisia alueita, jossa maahantunkeutujat ovat jo enemmistö. Koska puolustamme omaa kansamme, Arkadianmäen ja poliisihallituksen suomalaisvastaiset kansainvälisyyskiihkoilijat tahtovat nyt kieltää meiltä oikeuden ilmaista mielipiteitä. Jos Suomi olisi demokraattinen oikeusvaltio, pätisi täällä vallan kolmijako-oppi. Nyt Sipilän hallitus sekä Suomen poliisihallitus yrittävät kuitenkin riistää vallan tuomioistuimelta itselleen. Aloitteen vastarintaliikkeen kieltämisestä teki poliisihallitus, vaikka vastarintaliikettä ei ole koskaan tuomittu järjestäytyneestä rikollisuudesta. Suomessakin on rikollisjärjestöjä, jotka ovat syyllistyneet esimerkiksi huumeisiin, murhiin ja ihmiskauppaan. Poliisi ei ole kuitenkaan koskaan edes yrittänyt kieltää niitä. Sen sijaan viranomaiset ovat esimerkiksi Aarnion tapauksessa tehneet yhteistyötä huumeliikojen